Nyt me selvitetään tää juttu. Lopullisesti. Tunnusta! Ulla Taalusmaata ei kohdella niin kuin jotain halpaa rukkasta. Nyt sä annat viimeisen töpön. Nyt sä lähdet menee täältä. Pelkkää priimaa! Salatut elämät. Palaa ruutuun maanantaina 7:30. Maikkarilla. Moikka, iskä. Tarkoittaako toi sitä, että mä en Sonnin lapsen faija? Mä johdan Heikki Pohjoisen kuoleman tutkimusta ja haluaisin nyt esittää sulle muutaman kysymyksen. Mä en tekisi pahaa Kärpäselle. Löit sitten kuitenkin. Sulla on aikamoinen rekisteri. Ammustelua, pahoinpitelyä, huumausainerikoksia ja muuta hämärää. Jos teillä on mitään oikeita asiaa. Jännää, miten niin monilla teistä on merkintä meidän kirjoissa. Joku näistä valehtelijoista on syyllinen. Ja mä aion selvittää, että kuka. Salatut elämät palaa kesätauolta. Maanantaina 7:30. Maikkarilla. Kamilla. Etkö sä nyt jumalauta voi opetella mun nimeä? Salatut elämät. Kauden päätösjakso keskiviikkona 15. kesäkuuta. Maikkarilla. Ihan sama mitä sä teet, kunhan kukaan ei saa tietää, että mä oon sun lapsen isä. Tämä on minun vika. Kato laitella. Mitä äijä? Mitä tapahtuukaan, kun poikamies Kari Taalasmaa palaa Pihlajakadulle? Salatut elämät. Arkisin 7:30. Maikkarilla. Pakkoks oli nytkin vietellä Tuiteris oleva nainen? Mitäs teet, kun ne juoksee kirkuen perässä? Ei tainnut mennä ihan putkeen. Eiköhän nää pirskeet on nyt ohi. Kertakaa nyt jumalauta, ole ketään ammuttu ja minkä takia? Me ei sitten enää nähdä. Miksi sä oot yhtäkkiä noin mukaan? Mä jätin työni kotiin. Mitä te tehnyt? Salatut elämät. Kysy Ismolta. Palaa kesätauolta.